No niin, eli koko nimi. Matti, Jaakon poika Salminen. Mikäs teidän ammatti on? Valmentaja. Tuleeko sitä harrastettua liikuntaa? No, lasketaanko seksikin liikunnaksi? Totta kai. Siinä tapauksessa ei kyllä tule ihan mahdottomasti harrastettua. Liikuntaa. Seksiä. Sitä pitäisi kyllä nyt vähän lisätä kuitenkin. No mä oon yrittänyt, mutta ei se ole niin helppo. Aloitat pikkuhiljaa, lisäät sitten ja semmoinen puoli tuntia päivässä riittää. Puoli tuntia? Siis jos se on ihan älyttömästi. Ei se niin erityisen paljon ole, että ihan lounastauon yhteydessä pystyy tekemään aika paljon. Lounastauolla? Siis teettekö te sitä lounastauolla? Päivittäin. Päivittäin? Päivittäin. Saman henkilön kanssa? No ei tietenkään. Se riippuu tietysti, että kuka on siinä lounastauolla samaan aikaan. Oh, tiesin mun viime kerrasta aikaa, mutta että tämmöstä. No, tämäkö sitten on normaalia? Joo, täysin normaalia. Ja ehdottoman suositeltavaa. Miten te sitten suosittelisitte, että pääsen alkuun? No, liity vaikka tenniskerhoon. Tenniskerhoon? Siis harrastaako siellä sitten paljonkin seksiä? Ei, vaan liikuntaa. Tekään se liikunta tässä nyt kiinnosti, kun se seksihän tässä oli se ongelma. Jaa, mä kuulun, että se oli toi nuoli, mikä teidän selästi yrättää. Niin, on se jo sekin. Voit sä ottaa se irti siinä samalla.